Ataraksia. Tämä nimi ei välttämättä iske kaikilla heti ensimmäisenä silmään, kun tarkastelee Suomen globaaleja sijoituksia. Mutta tietäjät tietävät, että Ataraksia on yksi Suomen ankarimmista turnauspelaajista, minkä todistaa hänen 3 vuonna 2020 ansaittua pätkää voitetuista turnauksista. Aktiivinen turnauspelaaminen vaatii kattavaa skillsettiä, mitä Ataraksialta ei varmasti puutu. Vahvuuksia tältä pelaajalta ei myöskään puutu, mistä yksi Suomessa erottuvimmista on hänen kyky lukea vaikeita patterneja hidden modeja käyttäen. Esimerkkinä taustalla pyörivä Camino Kotova, jossa Ataraksia pitää ylpeästi Suomen ainoa S-rankkia. Viime listan aikaan vielä monille tuntemattomana pelaajana esiintynyt Henkseli näytti vuonna 2020 Suomelle, mitä hokema Play More voi oikeasti tarkoittaa. Edeltävänä vuonna Henkseli nosti itsensä 5-digitistä lähes 3-digittiin asti Global Rankingeilla sekä ansaitsi myös paikkansa Suomen OVC-tiimistä, missä hän oikeastaan onnistui saamaan Suomelle ratkaisevan pisteen Israelia vastaan, tuoden myös Suomelle ensimmäisen OVC-matsivoiton vuosikausiin. Henkselin paikkaa tällä listalla ei voikaan kiistää pelkästään näiden saavutusten perusteella, eikä kukaan epäile, etteikö tällä miehellä olisi kaasupohjassa ja mittari kaakossa myös vuonna 2021. Jäämme innolla seuraamaan, mitä Henkseli onnistuu meille näyttämään tulevina vuosina. Kahdeksannelle sijalle sijoittunut Fukki pidättäytyi vahvassa Enjoy Game-moduulissaan, kuten aikaisempina vuosinakin, eikä juuri nostanut sormea turhaan kilpaillakseen muiden kanssa. Tästä huolimatta Fukki onnistui saavuttamaan itselleen ensimmäisen 600 pp-pelun Suomelle uniikissa pelussa Soleilu Remixissä Klikkissä. Tähänkään päivään asti samaan skoreen on yltänyt ainoastaan viime vuoden listan ykkönen Freezed,
mikä antaa vertauskuvaa siitä, kuinka edellä Speedissä ja Finger-kontrollissa tämä pelaaja on muita. Muita saavutuksia Vukkilta vuonna 2020 oli Coomer Collection Bitmap-kansion kasvu 5000%. Kiitos. Multiple interakcje świetnie. Multiple interakcje świetnie. Jaminin potentiaalista emme ole nähneet edes puoliakaan vielä, sillä hän olisi vuonna 2020 suosituksi nousseessa Osu Matchmaking pelimuodossa 5 parhaan joukkoon kaikkien maailman kovimpia pelaajia vastaan. Jaminin suurin vahvuus on hänen ylivoimainen aim control yhdistettynä kadehdittavaan readingiin, mikä antaa hänelle supervoimat juuri tällaisessa turnaustyyppisessä pelaamisessa, missä konsistenssi on avainvoittoon. Hän ei kuitenkaan sattuneesta syystä päässyt edustamaan Suomea Osu World Cupiin asti, mutta kukaan ei epäile, etteikö hänen lisäystiimin olisi ollut tarvittava lääke Grand Finals-voittoa varten. Stoosh on nimi, joka tuli varmasti tutuksi kaikille. Suomessa on harvoja pelaajia, joita voidaan pitää parhaimpina joissain asiassa tässä pelissä. Mutta Stoosh näytti kaikille, että hän voi hyvinkin olla yksi maailman parhaimpia pelaajia, puhutaan Accurasin puolesta. Tuhoten aikaisemmat Hard Rock Accuracy-ennätykset erittäin kilpailutuissa mapeissa kuten Ice Angel ja Defenders, eikä edes nipin napin, vaan Ice Angelin tapauksessa vähittäin satasten määrää 3/3 aikaisemmasta ennätyksestä. Stoosh ansaitsi itselleen myös kunnian oikeuden omistaa Suomen PP-rekordin.
FC-ttämällä Dendy Hierin Sidetrack Dayn Hard Rock-modia käyttäen, ottaen itselleen ainoastaan 1/100 koko mapin aikana. Mies, joka tuhosi kaikki odotukset, mitä hänestä voitiin tehdä. Hardets oli vuonna 2019 OVC-tiimin heikoin lenkki, mutta toisin kuin heikkomieliset, Hardets otti tämän haasteena vastaan ja teki vuodesta 2020 hänen oman anime main character training arkin. Hardets pyyhki kritiikillä, minkä hän sai vastaan, persensä ja teki Suomelle enemmän täysin uniikkia skoreja kuin kukaan meistä pystyy laskemaan. Hardets todisti myös turnauspelinsä parantuneen huomattavasti vuonna 2020 viemällä Suomen monsteripelaajan Freedstin tiebreakerin asti osu Finnish-tournamentissa ennen näkemättömän tiukassa matsissa. Tämä koko lista hehkuu pelaajista, jotka ovat täynnä potentiaalia, mutta Hardets hehkuu niistä kaikista eniten.
Emil oli varmasti viimeinen pelaaja, josta kukaan olisi olettanut tulevan Suomen rank 1 pelaaja. Puhtaan lappilaisen poromiehen sinnikkyyden avulla Emil kuitenkin näytti kaikille toisin tekemällä itsestään Suomen ylivoimaisemman pelaajan Global Rankingilla vielä ylivoimaisemman Aimin avulla. Emil onnistui myös jossain, mitä kukaan muu suomalainen ei ole tehnyt vuoden 2018 jälkeen ja pääsi Global Rankingilla 100 parhaan joukkoon sijoituksella 67. Jatkossa jälkeen Emil vaikkoi kiinnostuksen kohtaan ihan pois osuutta. Emil on henkilö, joka jakaa varmasti pelaajien mielipiteitä vaihtelevista syistä, mutta kukaan ei voi kiistää, etteikö vaikka Suomen PP-leaderparien kärjessä ollut kovan työn ja harjoittelun tulos. Mr. Polex jälleen täällä taas, niin tämän top 10 listan tapauksessa kuin myös yleisesti. Polex ei varmasti jäänyt huomatta keneltäkään tänä vuonna, koska hän jatkoi tasaista tykittämistä niissä asioissa, missä on ylivoimaisesti paras. Polexin ylivoimaisesti suurin vahvuus on edelleen isältä perityn Hiddenin ja myös Hard Rockin kanssa pelaaminen, mutta yhtä paljon häntä näkee myös Snowboardin kanssa erittäin teknistä taitoa vaativissa mäpeissä. Polex näytti myös suurta kiinnostusta ja potentiaalia stamina-pohjaiseen pelaamiseen vuoden lopulla. Tällä pelaajalla on varmasti huimasti potentiaalia parantua entisestään, kunhan kuitenkin muistaisi pysyä sillä omalla akkoontilla.
Eli AJJ sijoittui viime vuonna siellä 10, vaikka hänellä oli käytössään varsin lyhyt aikaväli näyttää taitotasonsa johtuen juuri saaduista ja ansaituista unbanneista. Tällöin kaikki vielä miettivät, mihin hän kykenisi täytenä vuotena 2020. Olisi vähättelyä sanoa, etteikö hän olisi ylittänyt kaikki hänelle asetetut odotukset, kun hän tuhosi Suomen speed- ja stamina-skenen täysin. Siinä samassa Antti teki itsestään tunnetun taiturin AR-11 pelauksessa. Ei pelkästään Suomen huipputasolla, vaan myös maailmanlaajuisesti tunnetulla tasolla. Antti vastaanotti suurta mainetta ja kunniaa ottamalla globaalin ykkössijan Nanahiran Animal Landissä, ja loppuvuosi oli käytännössä silkkaa dominointia 3 mod skillsetin suhteen. Antti vahvisti tätä dominanssiansa ottamalla itselleen ensimmäisen 700 pp peluusa happilista Hidden, Hard ja Double Tap modeja käyttäen. Joutsen. Pumppu. Kala. Kohtaus. Pullo. Kivi. Penis. Jänis.
Tuliko tää kellekään yllätyksenä? Pitääkö mun oikeasti sanoa jotain, minkä kaikki tietää jo? Freeze on yksinkertaisesti Suomen paras pelaaja. Vaikka Freeze ei pelannut vuonna 2020 läheskään yhtä aktiivisesti kuin useimmat tällä listalla, kykeni hän silti asettamaan peleitä, joita ei ole edes reilua verrata muihin Suomen pelaajiin, tai joissain tapauksissa edes koko maailman pelaajiin. Freeze otti vahvasti vuoden parhaalla äkillä Yotogi Banashi no Kumikakushissa. Puolissa välissä vuotta voitti Suomen sisäisen osuusvinnysturnamentin sekä lopetti vuoden vahvasti ensimmäisellä 700 pp-pelulla Puppets in the Dark, mihin ainoastaan muutama maailman top-pelaajista on pystynyt Freezin lisäksi. Joka ikinen kerta, kun ihmiset luulevat, että tämä mies on ruvennut hellittämään tykityksen suhteen, tulee häneltä uusi pop-off-episodi, jolloin kaikki odotukset hänestä muuttuvat jälleen. Freeze onneksi olkoon meidän kaikkien puolesta, vaikkei se välttämättä tullut sinulle itsellekään yllätyksenä. Listalla on kuitenkin monta pelottavaa pelaajaa, joita kannattaa pitää silmällä vuonna 2021. Mikko, kiitos tästä. Tämä oli hyvä. I keep it trying, she's just